Mun roolihenkilö on pilotti nimeltään. Käsikirjoituksessa hänellä ei ole mitään muuta nimeä kuin se pilotti. Hän on siis hävittäjälentäjä Yhdysvaltojen ilmavoimissa. Lentää F-16-konetta siihen asti, kunnes hän tapaa miehen, saa lapsen ja sitten hänestä tulee siipirikko. Eli hän ei saa enää lentää. Sitten muutaman vuoden jälkeen hänet sijoitetaan lentämään droneja, eli tämmöisiä lennokkeja. Ja siitä tarina jatkuu. No se mikä tässä on hauskaa on se, että mä oon ainakin suuri TV-sarjan Mr. Robot, Homeland, elokuvan Top Gun -fani, niin tässä on vähän samoja piirteitä tietyllä lailla.